näin siis Patrik Tuuresen, Norjan KHL-tähti, Norjan Winterin Skaalassa hän siis pelaa, mutta mennään tähän tilanteeseen, mikä tässä ottelussa on. Vancouverissa Kanada voitti 8-0 juuri tässä vaiheessa. 4 vuotta mennyt eteenpäin. Mitä muuta? No, minä uskon, että voimasuhteet, itse asiassa voimasuhteet on varmasti vielä suuremmat, mitä ne oli 4 vuotta. Mikä tuolla kentällä on tosi kova joukkue ja tietysti niin kuin tuossa kävi läpi, että eihän tosiaan pussipuolustus, niin eihän se nyt koko 3 erää kestä. Kyllä mä lähtisin siitä, että luvut on aika lähellä samat, mitä oli 4 vuotta sitten, ennen kuin tämä peli päättyi. Eli sulla ei Veli-Pekka löydy luottoa siihen, että Zuccarello, Tuureseen ja Ken-Andre Ullin esimerkiksi pystyisi tässä vähän kiusaamaan omalla huikealla taidollaan Kanadaa? No kyllä varmaan jonkin verran pystyy kiusaamaan, mutta siellä on sitten toisessa päässä tai toisessa puolella